Tervetuloa myytinkertojiin. Tämän videon loppupuolella kerron säännöt myytinkertojen ensimmäiseen tuotearvontaan, joten pysykää linjoilla. Tämä jakso on jatkoa helmikuussa julkaistulle videolle, missä käsittelin auringon magnetiikan ja voimakkaiden maanjäristysten välistä korrelaatiota. Videossa esiteltiin ennustus, jonka mukaan maapallolla tulee kuukauden ajanjakson sisällä alkaen 21. päivä helmikuuta tapahtumaan voimakkaita järistyksiä. Vain vuorokausi ennustuksen jälkeen koimme ensimmäisen 7,5 magnitudin järistyksen. Nyt niin kutsuttu varoaika on ohitse ja on aika katsoa tuloksia kyseiselle ajalle. Itse varoaika perustui auringon napamagnetiikan vaihtelusykliin, joka vaikutti kokevan negatiivisen piikin helmikuun loppupuolella. Stanford on päivittänyt tietonsa ja näyttää siltä, että piikki on tapahtunut 25. päivä helmikuuta, vain 3 päivää itse voimakkaan järistyksen jälkeen. Täysin tarkkaa aikaa emme tietystikään pysty määrittelemään, sillä Stanford päivittää taulukkonsa noin 10 päivän väliajoin. Vertaillen ajanjakson järistyksiä ja pitkän ajan keskiarvoa vuosien 1964-2019 USGS:n tietoja käyttäen, on todettava, että ennustettu kuukausi oli huomattavasti keskiarvoa aktiivisempi. Maapallo kokee keskiarvon mukaan yhden M7-järistyksen noin 26 päivän välein. Nyt niitä tapahtui 2 kappaletta 29 päivän sisällä. M7,5-järistyksiä tapahtuu noin 83 päivän välein. Nyt niistä yksi tapahtui 29 päivän varoajan sisällä. Itse aurinkopiikit tapahtuvat noin 170 päivän välein, jolloin voimakkuus vaihtuu negatiivisesta piikistä positiiviseksi tai päinvastoin. Tämä tarkoittaa sitä, että tulevan kesän elokuu tulee olemaan seuraava varoaika, jolloin on odotettavissa M8-järistys tai suurempi. Aika tulee tarkentumaan kesä-heinäkuun vaihteessa, jolloin on mahdollista ennustaa auringon liikkeitä paremmin. Palaamme silloin aiheeseen. Mikäli haluat osallistua myytinkertojen ensimmäiseen tuotearvontaan, sinun tulee toimia seuraavasti. Tilaa kanava, tykkää tästä videosta sekä jätä kommenttikenttään kommentti, missä kerrot mikä myytinkertojen jaksoista on sinun suosikkisi. Muista myös liittää linkki kyseiseen jaksoon. Kaikkien osallistujien kesken arvotaan Ben Davidsonin kirja Weatherman's Guide to the Sun, joka on jykevää luettava auringostamme. Kirjan arvo on noin 40 euroa, mikäli sen tilaa esimerkiksi Amazonin kautta. Kyseinen kirja on ensimmäinen painos. Arvonta suoritetaan 15. päivä huhtikuuta. Me tapaamme jälleen seuraavan myytin parissa.